Moikka moi! Meikäläni on Tada ja tänään pelataan Skywarsia Frame PvP:ssä. Jälleen koska Pärinässä ei ollut porukkaa. En tiedä miksi, mutta siellä ei vaan ollut porukkaa, joten tulin sitten taas tänne pelailemaan. Noin. Mennään, no mennään nyt tänne. Ei siihen. Koitan nyt onnistua. Ei, sifti petti. Onneksi otin vedestä kiinni. Tämä on kyllä tosi ärsyttävää, jos tänne veteen tippuu. Siis se on hyvä juttu vaan, että sä tavallaan niinku pelastut, mutta huono juttu on se, että siinä kestää aina niin hirveän kauan, että se tulee takas. Siis mennään tästä vaan nyt. Sillä tyypillä oli kyllä Enderpearl. Se saattoi jo päästä pakoon. Juu, se meni tonne katolle. Tai tonne Keskisaarelle. Nyt. Ja sitten. Missä se on? Ei. Meni niin läheltä. Mene. Tosiaan mä tein nyt semmosen videon, missä mulla on tää Fovi 94. Niin mä oon yleensä pelannut aina Quake Prolla. Onko se Quake Pro? On se, mutta tosiaan laittakaa sinne kommentteihin, että kumpi on teidän mielestä parempi, niin sit mä pelailen sillä. Ja tosiaan nyt jos mulla menee tosi huonosti, niin mä laitan kyllä sen Fovin takaisin siihen Quake Prohon, koska sillä mä saan pelata paremmin. Mä en tiedä, mä oon pelannut sillä niin kauan, että musta nyt tuntuu, että mä teen sille paremmat kombot. Mutta pelataan nyt vielä tää peli, jos sitä vaikka voitetaan tai tullaan toiseksi, niin sitten mä jatkan tällä, mutta muuten sitten vaikka pidän sillä Quake Prolla, kun sillä mä oon pelannut nyt niin kauan. Eiks ne olekaan blokkeja? Tuu tänne. Jes, no Enderpearl nyt tipahti, mutta ei se mitään. Noin. Onks tässä enää mitään? Hetkinen. Jes. Jes. Sitten lumipallo ja mä pelästyin. Sekin meni hirveän lähellä. Itse asiassa nyt voitaisiin syödä vähän. Mennään tänne. Näin. Ai se on tossa. Et osu. Jes.
No ja siinä ei tullut paljon fightteja, mutta se varmaan haittaa. Päästiin suoraan peliin. Se oli itse asiassa aika hyvä kamma. Se oli Ahramoria ja Enderpearl vielä. Jos saadaan sitä... No ja ihan jees kamaa. Näin sitten. Katsotaan voidaanko tiputtaa ketään siitä naapurista. Osu. Yes. Sitten mennään vaikka tänne saarelle. Mä saan vähän noita arroveita takaisin. Ja mä en nyt käytä tähän Enderpearlia, koska tää on niin lyhyt matka. Niin jaa, ne sitten häippäs. No, saako se katsottua molemmat? Saipa tietenkin. Se asiassa. Joo, hyvä niinku tiimi. Mä voin mennä ja... Ai se ei tappanutkaan vielä sitä. Saankin. Toivottavasti se ei huomannut, että mä oon täällä. Musta kyllä tuntuu, että se huomaa kaikkia, ne huomaa. Ottiko se mukaan noi vedet pois? Ei, tippuuko sekin? Jos ei ota vesi pois. Mutta mä teen varmuuden vuoksi tähän tämmöseen jutskan. Ja se heittää tähän jotain kamaa. Eikä ois nyt vaan tippunut sinne. Tipu nyt. Joo, mä en oo hyvä syödä soppaa. Tai syömään soppaa. Mut hyppään nyt vielä. Sitten laitan nyt hetkeksi tän, jos menisi vähän paremmin. No ja, peli ehtikin jo alkaa. Mä en kauheasti käytä nyt Poison. Tai näitä Splash Potion of Poison. Mä hirveästi käytän niitä, koska ne ei tee paljon damagea. Nyt voitais keräillä TNTtä ja tehdä siitä semmonen... Joo, joku tulee jo meidän saarelle. Joo. Ei oikein voitu tehdä mitään. Nyt katsotaan tässä silleen, että... kerätään ihan hirveästi TNTtä. Sitten niinku räätetään toisten saaria. Tai siis leijennesti. Mä vasta huomasin, että jos sä laitat tän fovin kokonaan tälleen, niin se zoomaa ihan hirveästi. Ja sen nimi on porkkana, tai purkkana, mä en tiedä, mutta sitä ei kunnolla mittaa tästä enää niin hyvin. Katsotaan mikä sen nimi oli. Se on porkkana juu. Eli siis mun periaatteessa näin oikein. Ei saatu yhtään TNTtä, tää näyttää huonoa. Näyttää huonolta. Ei tästä ihan tuolla keskellä ainakin pitäisi olla. Siitä mä olisin aika varma. Mentiin kävellä tuosta yli. Just, meillä ei asetta. Tehdään sitten näin. Nopeasti. Ai siellä on joku tyyppi. Ja sillä on bovi! Jes, onneksi kukaan ei mennyt tänne näin. Nyt ase. Please. Ei oo todellista. Mä saatiin TNTtä. Onks se meillä Eipä tietenkään sitten flinttiä. Näinhän se menee. Miksi kaikki ampuu mua? Tähän peliin ei kyllä nyt mennä ihan suunnitellusti. Mut mennään vielä.
Tää voi olla vaikka viimeinen peli. No pelataan nyt viimeinen peli. Näin, niin meni vähän paremmin. Tai itse asiassa. Jaa, me tiputtiin jo. Te voitte vaikka laittaa tonne kommentteihin vaikka, että mitä haasteet mä tekisin, vaikka F5-haaste tai vaikka F1-haaste tai jotain, mutta... Niin. Taaskaan me ei saatu asettaa. No otetaan tästä nopeasti tämä. Tiputetaan nyt vaikka toi. Jaa, onks sillä niinku... Joo, kiva. Taas tommonen tyyppi. Eli siis ei kiva, mutta siis... Nyt tehdään nopeasti se ase vaikka. Noin. Nopeasti kivimiakka. Oho. Mitä? Mennään nyt. Oi. No täällä on taas, tää on taas joku semmonen, jolla on Diamond vippi tänne. Joo. No mutta tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tilata ja tykätä ja toki myös kommentoida. Mutta tässä on seuraava video. Moi moi!